uuden Eduskunta-TV-jakson pariin. Tässä jaksossa puhetta itärajan tilanteesta ja mitä kaikkea siellä tällä hetkellä tapahtuu ja valmistellaan. Kansanedustaja Timo Heinonen, millainen on tämä poikkeuslaki, mitä nyt sisäministeriössä ollaan valmistelemassa? No joo, me ollaan nyt itäraja jouduttu pitämään suljettuna jo useampia kuukausia ja on täysin selvää, että ei vielä tässä huhtikuunkaan niin kuin kohdassa, missä edellinen päätös tulee niin kuin päätepisteeseensä, niin se ei ole päätepiste, vaan kyllä itärajan sulku tulee jatkumaan. Samaan aikaan me ollaan jouduttu pohtia toimenpiteitä, millä varaudutaan sitten niihin tilanteisiin, mitä siellä rajalla saattaa tapahtua, kun lumet sulavat, eli kun mennään kevättä kohden. Ja silloin tietysti puhutaan sellaisista toimenpiteistä, että jos väkeä tulisi paljon, miten niitä hallitaan, miten voidaan esimerkiksi käsitellä heidän mahdollista turvapaikanhakua, onko mahdollista käännyttää heitä, uudelleen ohjata pois, toiset puhuvat jopa pushbackista. Ja nämä on kysymyksiä, joita nyt sitten juridisesti ratkotaan, ja ne vaativat tämmöistä poikkeuslakia sen takia, että siinä puututtaisiin meidän kansainvälisiin sopimuksiin, ihmisten oikeuteen hakea turvapaikkaa ja erilaisiin tämän tyyppisiin, ja sen takia ne on poikkeuksellisen vaikeita, ne on juridisesti hankalia ja niitä on nyt valmisteltu tässä maaliskuun aikana. Toivottavasti nyt saadaan lähiaikoina parhaimmillaan ihan näinä päivinä niitä lausuntokierrokselle ja sen jälkeen eduskunnan päätöksentekoon. Mutta on täysin mahdollista, että ne myös eduskunnassa vielä perustuslakivaliokunnassa esimerkiksi kohtaavat problematiikkaa tai sitten ehkä poliittisestikin. Ne vaatii nyt, että kun ne tämmöisellä perustuslain säätämisjärjestyksellä viedään eteenpäin, niin ne vaatii niin kuin poikkeuksellisen suuren yksimielisyyden eduskunnassa. Mä uskon, että se löytyy. Kaikki ymmärtää, että meidän pitää tehdä kaikki mahdollinen ja vielä vähän enempikin maan turvallisuuden takaamiseksi, mutta on tässä isoja kysymysmerkkejä. Sä kävit itse viime viikolla siellä itärajalla muutaman päivän, niin millaista siellä oli? No on se pysäyttävän näköinen. Mä itse muistan pienenä poikana, kun olin Itä-Saksassa isä ja äidin ja meidän saksalaisten ystävien kanssa, niin silloin oli hämmentävää nähdä raja, mikä oli muuri, oli piikkilankaa, oli kaikkea tämän tyyppistä ja nyt jollain tavalla näkee samaa siellä. Ei se rauhassa elävän maan rajalta oikein näytä. Ja tietysti surullista, että me ollaan jouduttu sinne tällaisia toimenpiteitä tehdä, rakentaa raja-aitaa, NATO-piikkilankaa, NATO-lankaa laittaa moniin paikkoihin, tehdä erilaisia betoniesteitä. Ehkä se kuvaa, että ei se ihan rauhassa elävän maan rajalta valitettavasti näytä. Kuten sanoit, sinne on rakennettu näitä raja-aitoja, niin riittääkö nämä raja-aidat, mitä sinne ollaan nyt rakentamassa, vai pitäisikö niitä olla koko rajan edestä? No tietysti, jos rahaa rajattomasti olisi, niin varmaan silloin voisi rakentaa koko rajankin, koko itärajan. Ei se ehkä ole kuitenkaan tarkoituksenmukaista tässä tilanteessa. Meidän rajan arviot on sen suuntaisia, että nämä nyt päätetyt aidat, joiden rakentaminen vasta itse asiassa nyt siellä tehdään puiden kaatoja ja lähdetään rakentamaan, kun maat sulaa, niin nämä on ne semmoiset niin kuin tärkeimmät, akuuteimmat paikat, jotka sinne tehdään. Sen lisäksi tehdään sitten väliaikaisia rajaesteitä, NATO-lankaa, eli niin sanottua piikkilankaestettä ja muuta, mitä voidaan sitten tehdä nopeammin eri paikkoihin. Mä uskoisin niin, että tällä nyt päätetyllä aitakokonaisuudella me tullaan hyvin pitkälle pääsemään, mutta uskoisin niin, että me jonkun verran sitä tulevaisuudessa tullaan vielä lisää rakentamaan.
Ja mä toivon, että me myös saadaan tähän EU-rahoitusta, että ymmärretään se, että tämä ei ole pelkästään meidän kysymys, vaan tässä uhataan koko EUn turvallisuutta ja koskemattomuutta. Kyllä. Mitä mietteitä sulla on, että millä tavalla nämä vaikuttaa kansainvälisiin suhteisiin ja sopimuksiin tulevaisuudessa tai jo nyt? No tietysti meidän suhteet Venäjään on käytännössä nolla, ei minkäänlaista tällä hetkellä. Jotain keskusteluja rajalla saatetaan käydä ja tämän tyyppistä, mutta että ne on niin kuin käytännössä näin. Mä oon ollut siihen tyytyväinen, että meillä kuitenkin nyt esimerkiksi kansainvälisesti niin näitä meidän toimia ei ole kukaan kyseenalaistanut. Että me ollaan suljettu kaikki itärajan rajanylityspaikat ja lopetettu turvapaikkahakemusten vastaanottaminen. Sitä ei ole kukaan kyseenalaistanut, että hei, miten te näin toimitte, vaan mieluumminkin me ollaan saatu ymmärrystä, että hyvä, että näin toimitte. Ja tässä täytyy nyt erottaa se, että me ollaan vähän erilaisessa tilanteessa kuin esimerkiksi Välimerellä, missä tullaan Pohjois-Afrikan maista yli Välimeren Kreikkaan, Italiaan ja tänne. Niin siellä operoijana on tietynlaista järjestäytynyttä rikollisuutta, ihmiskauppaa, salakuljettajia, mutta tässä meidän tilanteessa operoijana on Venäjä, eli suurvalta, joka käyttää tätä hybridihyökkäyksenään. Ja on EU:ssa jo puhuttu meidän tilanteesta, niin siellä puhutaan hybridihyökkäyksestä, eli ymmärretään se, mikä tämä on. Ja tästä mä tuun sit siihen, että joo, me tietyllä tavalla nämä päätökset rajoittaa toimia, mikä on kansainvälisten sopimusten, eli turvapaikan hakemisen oikeutta ja näin. Mutta nyt täytyy erottaa se, että tässä ei ole kyse turvapaikkapolitiikasta, vaan tässä on kyse turvallisuuspolitiikasta. Eli nämä ihmiset, jotka sinne tulevat, niin eivät ole henkilöitä, jotka olisivat turvapaikkaa tarvitsemassa. He ovat tulleet täysin laillisesti Venäjälle. Venäjä heitä sinne jopa tuo, antaa heille viisumeita ja sitten he käyttää niitä hyväkseen. Ja mä haluan yhden sellaisen, mikä jää aika pienelle huomiolle, niin on myös se, että tässä sillä, että sieltä Bagdadista, Mogadishusta, niin kuin Lähi-idän maista lähdetään tänne, niin nämä nuoret miehet vaarantavat myös oman turvallisuutensa sen takia, että meillä on nyt jo viestejä niistä, että täällä ehkä puhutaan, että heitä yritetään värvätä Ukrainaan sotaan. Mutta nyt on viestejä esimerkiksi ollut jo Intiasta, miten Intiasta tulleita miehiä on houkuteltu tai kerrottu, että joo, että lähdet järjestyksen valvontaan tai tämän tyyppisiin. Ja sitten sut laitetaan allekirjoittamaan venäjänkielinen sopimus, ja vähän ajan päästä selvii, että se sopimus tarkoittaakin vuoden lupautumista Ukrainan sotaan. Ja siitä ei voi perääntyä, tai edessä on vuoden vankilatuomio, niin tämä on todella julmaa ja surullista ihmisten hyväksikäyttöä, mitä Venäjä tällä hetkellä tekee. Ja siksi tämä ei ole aivan yksinkertainen tämä kokonaisuus, myöskään kansainvälisten sopimusten näkökulmasta. Mutta alleviivaan, kyse ei ole turvapaikkapolitiikasta, kyse on turvallisuuspolitiikasta. Millaisilla aikatauluilla näitä ratkaisuja on tässä tarkoitus tehdä? No tietysti voisi sanoa niin, että näitäkin päätöksiä olisi ollut järkevä tehdä aurinkoisen sään aikaan viime vaalikaudella tai vaikka miksei jo aikaisemminkin. No nyt näitä tehdään pikkasen tämmöisessä tiukassa puristuksessa, tiukassa aikaikkunassa. Niin kuin mä tuossa alussa sanoin, niin mä olen vakuuttunut, että me tullaan jatkamaan itärajan täyssulkua ja siinä ei muuten ole kyse siitä, että se oltaisiin voitu sulkea vain lyhytaikaisesti. Siinä on kyse siinä lain pykälässä siitä turvallisuusuhasta, mikä sieltä syntyy. Ja jos se turvallisuusuhka jatkuu, niin me pidetään se raja suljettu. Mutta sen lisäksi meidän pitää varautua siihen, että se pitkä maaraja pystytään turvaamaan. Ja nämä on niitä toimenpiteitä. Niin kuin tuossa totesin, niin toivottavasti tässä saadaan pian nämä lausuntokierrokselle sit eduskunnan käsittelyyn.
Ja tärkeää olisi, että nämä olisi voimassa mieluummin ennen kuin lumet sulaa, mutta niin nopeasti kuin mahdollista. Voi sanoa, että tänään olisi hyvä päivä, eilen oli parempi päivä ja kaikki päivät, mitä tästä mennään eteenpäin, niin on huonompia. Kyllä, juuri näin. Kiitos kansanedustaja Timo Heinonen ja jatkamme varmaan samasta aiheesta seuraavassa Eduskunta TV-jaksossa. Kiitos katsojille.